Pest for soil, mikrobiaaliset antagonistit ja biologiset valvonta-aineet, käytännön tietoa. Hei, olen Mihail ja tässä videossa selitän, mitä mikrobiaaliset antagonistit ovat ja kuinka niitä käytetään biologisina valvonta maaperässä kasvavien sairauksien hallitsemiseksi. Yksi grammaa maaperää sisältää enemmän kuin 100 miljoonaa mikroorganismia, pääasiallisesti bakteereja mutta myös aktinomykeettiä ja sieniä. Useimmat heistä ovat saprofyyttejä, joka tarkoittaa, että ne hajottavat kuolleita orgaanisia aineita. Mutta pienempi määrä voi tartuttaa eläviä kasveja ja aiheuttaa maaperässä kasvavien kasvien sairauksia. Näihin viitataan yleensä maaperässä kasvavina patogeeneinä. Sen sijaan toinen mikroorganismien ryhmä, joka elää maaperässä, voi olla antagonistinen vaikutus patogeeneihin oikeissa olosuhteissa. Ne tunnetaan mikrobiaalisina antakonisteina. On olemassa neljä päätapaa, jolla mikrobiaaliset antagonistit vaikuttavat patogeeneihin maaperässä. 1. Suora loisiminen ja patogeenin kuolema. 2. Kilpailu patogeenin kanssa ruuasta tai suositusta, habitaatista tai kolosta. 3. Suora myrkyllinen vaikutus patogeenin antibioottityylisellä aineella. Ja neljä, epäsuorat myrkylliset vaikutukset patogeeneihin haihtuvilla aineilla, jotka ovat antakonistien valmistamat. Komposti on orgaanisten raakojen materiaalien muunnos mikroorganismien avulla. Siksi orgaaninen muutos voi olla erittäin rikas mikroorganismeissa mukaan lukien mikropiaalisia antakonisteja. Tärkeä antagonistien ryhmä kompostissa ovat keenus trichoderman sienet. Ne voivat hajottaa selluloosaa, joka on kompostissa käytettyjen kasvien tärkeä komponentti. Kuten soluseenat oomyketes, kuten phytophthora ja pyyttiumlajit, on myös valmistettu selluloosasta. Trichoderma vaikuttaa myös tämän ryhmän patogeenien elonjääntiin maaperässä. Toinen tärkeä mikrobiaalisten antagonistien ryhmä ovat genuspatsillus bakteerit. Ne ovat lämpöä kestäviä ja voivat siksi jäädä eloon korkeissa lämpötiloissa termofiilikompostissa. Siksi kompostin lisääminen maaperään ei ainoastaan paranna sen fysikaalisia ja kemiallisia ominaisuuksia, vaan myös rikastaa maaperää mahdollisella joukolla mikrobisia antakonisteja. Kasvit antavat maaperän mikroorganiseille ravinteita juurien eritteiden kautta. Siksi maaperää ympäröivät juuret, niin kutsutut ritsosfäärit ovat erityisen rikkaat mikroorganismeissa. Koska patogeenien on oltava yhteydessä juuriin niiden tartuttamiseksi, ritsosfääri sisältää paljon mikrobiaalisia antakonisteja, jotka ovat erityisen avuliaita kasvien suojelemiseksi. Peittokasvit ja vihreät lannat toimittavat lisäravinteita maaperän makro- ja mikroorganismeihin hajoamisprosessin aikana. Tämä lisää mikrobialisten antakonistien aktiviteettia maaperässä. Tukahduttavat maaperät ovat sellaisia maaperiä, joissa tietyt maaperässä kasvavat sairaudet eivät kehity toistuvan saman kasvin viljelystä ja maaperässä olevien patogeenien läsnäolosta riippumatta. Useissa tapauksissa tämän aiheuttaa erikoisen mikrobiaaliset antakonistit mainitussa maaperissä. Sellaisten mikroorganismien isolaatio ja tunnistus sallii erittäin tehokkaiden mikrobiaalisten antakonistien hankinnan mahdollisuuden. Monistumisen jälkeen ne voidaan kaupallistaa ja markkinoida biologisena valvonta-aineena tai lyhennettynä PCA-na. PCA on joskus kaupallistettu kasvin suojelutuotteena. Tässä tapauksessa heidän on todistettava tehokkuutensa maaperässä kasvavien patogeenien hallinnassa voidakseen saada rekisteröintinsä. Koska tämä toimenpide on kallis ja aikaa vievä, joissakin PCAt on markkinoitu kasvin vahvistajina, kasvin stimulanttina, orgaanisina lannoittajina tai samanlaisina tuotteina. Tässä tapauksessa niiden tehokkuus maaperässä kasvavaa sairautta vastaan ei ole vahvistettu itsenäisesti. PCAta usein käytetään siementen tai taimenien suojelemiseksi maaperässä kasvavien sairauksien aikaisesta tartunnasta lähtien. Pääsovellusmenetelmä on siemenen puhdistus tai juuren kastelu PCAlla juuri ennen istuttamista. Maasta riippuen kaupallistettu ja käytettävissä olevat PCA t vaihtelevat. Pest for Soil ei edistä nimenomaista tuotteita, vaan toivoo voidakseen edistää vaihtoa harjoittajien välillä heidän kaupallisten PCA-tuotteen kokemuksinsa liittyen. Älä siis epäröi ottaa yhteyttä Best for Soiliin, jos haluat asettaa käytäntöyhteisön jakaaksesi PCA-tuntemustasi.